Janne Kolehmainen, kaksi European Trophy-peliä takana ja Kuopiossa yleisöä elokuussa lähelle 3000 katsojaa per peli. Mitkä ovat kokeneen pelaajan ensimmäiset kokemukset ETstä? No ihan positiivisia siinä mielessä ainakin, että saa pelata vähän muitakin vastaan kuin noita jokavuotisia kauden pelejä tahkotaan aina, niin se on aina ihan mukavaa vaihtelua ja ihan kiva, kun hallissa on vähän väkeäkin, että ei varmaan vetäisi, jos pelattaisiin jotain Saipaa vastaan, niin ihan samoja määriä ihmisiä halliin, että kuitenkin pelitaso on aika korkea siihen nähden, missä vaiheessa kautta mennään, aina kun on jotain tavoitettakin niissä peleissä vähän, että ne ei ole vaan semmoisia läpihuutojuttuja, niin ihan mukavia ollut. Olet tehnyt vaikutuksen savonlaisyleisöön heti ensimmäisessä kotiottelussa fyysisellä pelillä. Mitä mieltä olet omista otteista? No nousujohteista, jotenkin että aika paljon on vielä opettelemista tuossa pelitavassa ja siihen sisään tulemisessa. Et se ei ole ihan helpoin tapa, mitä nyt on tullut pelattua tuossa vuosien varrella. Ja tietysti siihen sit pyrkii tuomaan omia vahvuuksia ja just sitä fyysisyyttä ja suoraviivaisuutta. Niin pitää vaan löytää sellainen kultainen keskitie ja kyllä niin kuin toivottavasti pääsi sinne yleisön suosioon, että siinä on aina mukava pelata. HPK on viime vuosina profiloitunut taistelukiekkoa pelaavaksi joukkueeksi ja Kalpa taas tuommoiseksi taitojoukkueeksi, niin onko jonkunlaista eroa joukkueiden pukukopeissa? No ei oikeastaan. Fasiliteeteissa ehkä himpun verran, mutta ei siellä niinku muuten mitään eroa. Kyllä tässä niinku paljon tuttuja jätkiä oli täälläkin jo valmiiksi tullessa ja hyviä kavereita jäi Hämeenlinnaan, niin ei niissä nyt paljon eroa. Et samanlaisia juttuja siellä väritellään ja samat asiat kulkee paikasta toiseen. Että ei siinä niinku hirveitä eroa. ET-pelit ovat alkaneet Kalpan osalta kahdella tappiolla. Miten kommentoit joukkueen pelaamista noissa peleissä lyhyesti? No, himpuvara parempaa. Eka peli ei ehkä ihan niin hereillä oltu ja pystytty omaa peliä niin paljon pelaamaan, mutta jälkimmäinen peli oli paljon parempaa pääsääntöisesti ja pystyttiin jopa jonkun verran pelaamaan jo omaa peliä siinä ja sitten ehkä vähän lässähti siinä vaiheessa, kun päästiin kahden maalin johtoon ja päästettiin vähän irti pelistä, että siinä vaiheessa pitäisi vaan jaksaa pelata loppuun asti, ettei antaa kaverille niitä helppoja paikkoja tulla sieltä takaa ja rinnalle, että kyllä se vaatii vielä kasvua henkisellä puolella jonkun verran. Vuosi sitten Kalpa haki Viinistä hienon voiton ja silloin Ryan Lannonilla oli iso rooli joukkueen turvamiehenä Viinin kanadalaisia vastaan. Onko tänä vuonna tämä rooli nyt sinun? No katsotaan, onhan tuossa vielä iso Paulikin, että en mä sitä koe itteeni sellaiseksi pelaajaksi, mutta tietysti paikka tulee pidetään kavereiden puolia ja katsotaan mitä tulevaisuus tuo vastaan. Mitä meinaat tuoda reissusta kotiin ja kahden voiton lisäksi? No kyllä jotain merkkivaatteita pikkuselleen. Tehdään siitä heti isin perässä muotiikoni. Kiitos.